Nyt ollaan sitten Jämin hiihtotunnelissa ja ollaan tässä kahvilan vieressä ja täällä on tämmöinen urheiluliike, jolla on liittymäkohta tähän kokonaispalveluun ja tässä yrittää ilmeisesti itse vai kuinka? No en ole tämän Kesport Jämin yrittäjä, vaan vastaan tästä myymälästä ja sitten tämä suksihionta, mikä on tuossa meillä erikseen, niin siinä olen yrittäjänä itse mukana. No kerro vähän palveluista. Kesport Jämi palvelee laaja-alaisesti hiihtäjä, sunnuntai-hiihtäjästä kilpahiihtäjää ja olemme profiloituneet maastohiihtoon ykkösasiana sekä sitten kestävyysliikuntaan, kävelyyn, juoksuun, pyöräilyyn, triathloniin, suunnistukseen, maastopyöräilyyn. Mitä meidän toimintaa kuuluu? Tietenkin maastovälineiden myynti, huoltaminen, suksien vuokraaminen, voiden myynti, tekstiilimyynti, kaikki mitä maastohiihtoon liittyy. Toiminta on ollut Kesport Jämin osalta tässä nyt muistaakseni 11 vuotta ja trendi on ollut koko ajan nousujohteinen, että yhä nuoremmat alkaa hiihtää. Sanotaan enemmänkin luisteluhiihto on ehkä se nuorten juttu, mutta myös perinteinen hiihto kiinnostaa. Sitten seinän takaa löytyy hiihtotunneli, missä on mahtavat puitteet harrastaa tätä maastohiihtoa. Sulla on jossakin paja, mennään sinne seuraavaksi. Okay.